Hei, minä olen Pirkko Meskanen, Ivalosta 60 agility-harrastaja ja samalla harrastan myöskin para-agilityä, jossa kuulun kolmosluokkaan. Omistan 4 border collieta, toinen on 12,5, jonka kanssa on jo hyppysertti ja yhtä tulostavainen agility-sertti. Sitten on 11-vuotias, joka on eläkkeellä, 6-vuotias, jonka kanssa kisaa kolmosissa, ja sitten on kasvamassa tämmönen 11-kuukautinen koira, jonka kanssa aloitellaan agilityä. Kaikkien koirien kanssa tykkään pelata agilityä ja harrastanut on noin 12 vuotta ja kilpailu 10 vuotta. Ja tämä on yksi minun elämäntapaani ja myöskin minun yksi kaikista suurin harrastus, missä tykkään liikkua. Ja tykkään kilpailla, tykkään voittaa ja osaan myöskin hävitäkin silloin tällöin. Ja nythän minua kuvataan täällä huipulla, kaunispään huipulla. Ja niin kuin sanottu, huipulla on kiva olla, mutta myöskin agilityssä minä haluan päästä todellakin huipulle ja todellakin edetä kaikissa asioissa ja oppia uusia, koska 2 vanhimman koiran kanssa on opiskellut aivan ominnokkineni ja nyt on näiden nuorempien ja video jatkuu, äskeinen jäi kesken. Eli nuorempien koirien kanssa olen nyt itseäni kouluttanut muun muassa Haukiputaalla Aktivedoksella, jossa Mari Kaplas on antanut minulle koulutusta. Samoin on käynyt Kemkolla, Pellossa, Kortenniemen Arilla. Ja näistä on saanut niin paljon itselleni kyllä taitoa ja tietoa, että nyt tiedän oikeastaan miten agilityä pelataan ynnä muuta. Ja niistä olen sitten etsinyt itselleni sopivia ohjaustekniikoita, joita tarvitsen, koska minun liikkumiseni on aika köttästä toisinaan, mutta siitä huolimatta tulen harrastamaan agilityä, kunnes kuolema minut koirista erottaa. Tämä tässä kaikki.